Entä purjehti täältä vai? Jotkut purjehti enemmän rannikkoa pitkin, jotkut purjehti enemmän tuolta mereltä päin, että se riippuu. Et ei niillä purjehtijoillakaan se reitti ole ihan sama. Kysyt Afrikan pituus ja paino syntyessä. Afrikan pituus. No tässä on näitä Afrika... 18. No niin, Juha voitti. Paljon se oli? Yes. Paljon. No, miksi tuossa on sitten lähdessä luki 14? No, se on varmaan se juoksee sen ja se on ihan eri asia. Mä lukit siinä, niin kuin, mitä siinä lukii? Siinä lukee 14500. Juoksee läpi Afrikan eteläkärjestä pohjoiskärkeä. Matkan pituus on käsittämättömät 14500. Aivan, niin hänen matka, eihän hän ole linnunrettiä. No. Mutta silti hämäävä. Maapallo on niin kuin halkasilla 40 000. Kyllä niin kuin sinänsä. Tai maapallo ympärysmitta. Joo. On 40 000. Niin tämä on niin kuin viidesosa tästä pallosta. On se. 50 000 tää on 40 000. Että ei se mikään ellipsi ole se maapallo. Tai se on oikea. Aika pyöreä. Se maapallon rata, millä se kiertää aurinko, niin se on soitua. Lämpöstä päälle. Ei siellä kai mitään. No se lähdet pakkasta, mutta ei se no, paljon. Oli se aika tommonen, että kyllä se niinkö saa laittaa. Se on paikoillaan siellä kuitenkin. Niin. Se ei ole sellaista, sellaista ei ole niinku ihan lenkillä. Katsotaan minkälainen on Fridan enkeli. Teillä on sellaiset. Toisella semmonen, millä on joku kissa ja sitten toisella jotain kukkia, mitähän niissä oli. Niin. Eikö se oli koilla? Ai koilla. Tämä on samanlainen. Sillä on tommonen perhona. Tää on kiva. Ihana. Joo. Se on niinku... Kumpi noissa on Juden ja kumpi Olivia? Mä en itse asiassa muista, mitenhän nää oli. Olisikohan mä, jos tälleen, niin ehkä niinku enemmän sulla on tää, kun sä oot ehkä vähän enemmän eläinten kanssa. Enemmän liivää kerää kukki. Joo. Onko vauhti? Tykkääkö hän Fridasin perhosista? Niin, sä nähdään itse perhosista. Joo, se oli Julian tommonen tatuointijuttu, kun sulla oli se tarratatuointi. Mut mäkin olisin täällä. Katsotaan ensin tuonne Frida omaa hyllyä, sitten myöhemmin se voi sitten teidän huoneeseen. Koska se muuttaa teidän huoneeseen. Tai jos teillä on ovat huoneet joskus. Niin, voidaan tehdä vaikka sit myöhemmin. Kato, kun teillä on sitten metsäretkiä silleen. Sit voi myöhemmin. Se on tyhjä. Siellä oli kortti. Minä kaikki äiti laittoi kaikki kortit tänne pöydälle. Täällä on paljon kortteja. Laitalle sitten sinne vauvakirjan väliin. Sitten kun Frida kasvaa, niin sitten se saa lukea niitä. Mä voisin ehkä yhden. Ja ihana kuva. Vielä joku sydämen piirtää tuon. No ei piirtä niin, mutta sä voit sitten ihan oman kortin tehdä vaikka jostain pahvista. Täällä. Mikä arvati? Oo, säästö joutsen. Ei säästöpossu. Aika sepäänä. Ei. Tässä melkein kaikille ollaan ovat säästöpossu. Niin. Mitä minkälainen siinä on toi ulosottoreikä? Niin, pitääkö rikkoa? Niin. Ei, täällä on joku tämmönen. Niin, et sen saa ihan pyörittämällä. Niin. Julia laittaa se kolikot tommoseen pussukkaan, mutta sitten liivävän löytänyt se pussukkaan ja laittanut oman tyyny alle niitä kolikoita. Niin. Tosi reilu. Joo. Ja tämä jokaisella roikkuu oman säästöpossun avaa. Askartelupaperiksi tämmöstä. Mitä? Onks tää hyvä askartelupaperi johonkin? Askartelupaperi. Onks tämmöset tarvitse? Joo.
Voisi tämmösiä kerätä johonkin, ettei tiiä, jos keksii jotain hauskoja ideoita. Voi tehdä sit jotain kortteja. Kaikki tietysti nauhat kannattaa säästä. Tässä koirille ruokaa ja kissoille. Niin. Pissyä. Täällä on isossa pullossa on tämmösen puutarhamarjavissyn jämä. Voin ottaa sitä. Haluatko ihan mukaan, kun se hirveästi on tuossa nyt niin kuin verran. Kyllä aika paljon. Jos halutaan mukaan. Otetaan. Onko siinä kapot vielä? On ihan hyvä. Tarvitteko te mukaan jotain sienenkeräysvälineitä? Joo, jolle mä oon vähän elalla. Kyllä silläkin varmaan on jotain. Mistä viitet, onko meillä jotain koreja tyhjän panttina, mutta. Täällä on jos on vai joku muovipussi. Onko se kerran muovipussi? Tai joku korivuus. Niin. Onko se vain idyllin vuoksi korille? Jos nää tyhjii siihen koreen, paljon saattaa jotain olla. Ketsiä. Tässä hanskat hukassa. Homma hanskassa. Hanskat hukassa. Voi joo, tässä on ihan kohta. Mä en tiedä, onko sulla ladossa mitään, mutta te olisitte siellä heillä jotain. Mä aloin vielä katsoa, jos sinne mä näin. Onko se meidän ladosta mitään löydy? Ollaanko me niinku valmiita lähteä? Aatokin näytti olevan tossa. No, me suhtelun on ihan valmiita. Okei, no me lähdetään. Me jäädään tänne touhuumaan. Yksi korokke on siellä mummolle valmiita. Koska mummo sanoi, että hänen pitää olla vissiin yhdeltä takaisin. Tai yhdeltä oli joku deadline. Joo. Tunti metsässä plus matkat. Niin, kyllä. Jes. No, mutta näin sitten. En tiedä, mennäänkö sitten. Mennäänkö nyt saunomaan, että jos me lämmittää sauna ennen sitä. Me voidaan mennä lämmittää sauna. Niin, me voidaan treffaa sitten siellä. Joo. Niin, te olette syönyt ja sitten saa enempää. Okei, oli kyllä ihanat juhlat eilen Fridalla. Oli niin kiva tunnelma ja oli ihana semmoinen leirikeskus, missä ne vietettiin. Se oli ihana tunnelmallinen paikka järvimaisemilla ja oli ihania ihmisiä, kaikki meidän läheiset siellä. Ja oli ihania musiikkiesityksiä ja hyvää ruokaa ja oli tosi kivaa. Osa vierasta tuli meille yökylään ja tänään vielä vietetään päivä yhdessä ennen kuin he lähtee takas kotiin. Täytyy laittaa varmaan päivä sauna. Mä lähti nyt sienimetsään, me jäätiin tänne. Ei viititty lähteä sienimetsään nyt. Meillä on vähän tässä kotihommat kesken ja mennään lämmittää sauna niille valmiiksi, kun ne tulee sieltä takaisin näpit ihan jäässä. Niin.